Tilanne taitaa vaatia ES:ää. Vittu, melkein tippu. Hyvää huomenta, lapsukaiset. Mä olen palannut takaisin kotiin, vaikka kukaan ei varmaan edes huomannut, että mä olin poissa. Tänään me katsotaan, mitä Rosatani vastasi mun videoon, ja jos sä et oo kattonut sitä mun edellistä videota aiheesta, kannattaa käydä kurkkaamassa se nopeasti, koska muuten tässä videossa ei oo yhtään mitään järkeä. Huomasin, että tällainen henkilö kuin Jusu oli tehnyt minusta tämmöisen haukkumavideon, jossa hän oli otsikoinut sen videon nimellä TikTok-feministi. Mä en tiedä, oliko tässä kyseessä tahallinen väärinymmärrys, vai onko tämä ihminen siinä kuvitelmassa, että mä olen feministi? Se kertoo ehkä siitä, että hän ei ole hirveästi sitten oikeasti tutustunut mihinkään mun ajatuksiin, koska hän halusi vain etsiä kritisoitavaa sen tarkemmin tutustumatta. Eli hän on tämmönen rusinat pullasta ihminen, eli hän ottaa niin kuin ne rusinat pullasta. Vaikka mä olisin voinut jättää vastaamatta tähän kritiikkiin, niin kuin Rosa teki varmaan 90% mun pointtien kanssa, niin joo, olisi pitänyt tutkia tarkemmin, onko Rosa feministi vai ei. Tietysti, jos mä olisin videolla sanonut, että se on feministi, niin mä olisin tarkistanut asian ensin. Mutta mä en ajatellut, että title on niin iso juttu. Mulla vaan oli tosi paljon ongelmia keksiä hyvää titleä videolle, ja Rosa vaikutti niin stereotyyppiseltä uuden generaation psykoosifeministiltä, joka vihaa miehiä, niin mä vaan pistin titleen feministi. Ja hei, se on äärimmäisen hyvä title. Ja kyllä, mä otan rusinat pois pullasta ja suolakurkut pois hampurilaisesta. Ja jos sulla on ongelma asian kanssa, niin me tavataan Kammalan sivan takana kello 3 huomenna. Kaikki ihmiset nykyaikana, jotka kritisoivat pornoa nykyaikana, niin he saavat todella paljon kritiikkiä näiltä heikoilta ihmisiltä, jotka itse ovat vielä niin kiinni pornossa. Ja nämä, jotka puolustelevat pornoa, ovat itse yleensä pornon suurkuluttajia. Se on monille naisillekin todella vaikea paikka kestää se totuus siitä pornosta, ja miehille se on ehkä vielä pahempaa, koska miehet eivät halua uskoa sitä, että porno tekee heistä beta-miehiä. Veikkaan, että suurin osa alfa-uroksista, joita sä voit kuvitella just nyt, on joskus katsonut pornoa, sillä suurin osa miehistä on nähnyt jossain vaiheessa elämäänsä tissit ruudulla. Mutta teidän ei tarvitse kuunnella mua, soitetaanpa yhdelle suurelle alfa-urokselle. Moi Pyrtsy. Moi. Voinko mä kysyä sulta videolle yhden kysymyksen, kun sä oot tommonen alfamies? No. Ootko sä ikinä nähnyt virtuaalisia tissejä tietokoneen näytöllä? On. Okei, kiitos haastattelusta. Suuret kiitokset Pyrtsylle haastattelusta. Tässä on linkki Pyrtsyn muikkuset Discord-serverille. Mutta jos te liitette sinne, olkaahan kiltisti rakkaat lapsukaiset. Hän niinku selittää, että sehän on vaan pikseleitä ruudulla, mutta se ei ole sitä. Mitä se sitten on? Pohjois-Korean salaliitto märättää meidän aivot? Venäjän ydinohjelma? Koska kirjaimellisesti kaikki, mitä mä näen, kun mä suunnistan Pornhubiin, on pikselit ruudulla. Silleen ihan täysin off topic, mutta eikö ole jännä, että joku jäbä on keksinyt joskus, miten pistää sähköä menemään just silleen tietyllä tavalla, just tietynlaisten kivien läpi, että meidän tietokone pystyy näyttämään tissit ruudulla. Ja sitten hän myöskin sanoo, että se on sitten kuitenkin väärin, jos nainen itse lähettää itsestään alaston kuvia jollekin, niin sitten se ei olekaan enää pelkästään pikseleitä ruudulla hänen mielestään. Mä en missään välissä sanonut, että se ei olisi enää pikseleitä ruudulla. Tässä se pointti oli, että jos sä katsot pornoa, sä näet vaan jonkun random ihmisen, piirustuksen, tai mistä ihmeestä te pervot sitten pidättekään ruudulla. Sä et todennäköisesti koskaan puhu sille, se ei näe sua alasti, eikä sä todennäköisesti saa koskaan edes tietää, että juuri sinä olet nähnyt sen videon. Mutta jos sä lähet jollekin nudeja, niin sä todennäköisesti käyt sen kanssa seksuaalista keskustelua ja näytät sun alastoman kehos hänelle. Tietysti kaikki saa asettaa omat sääntönsä jokaiselle suhteelle, mutta suurin osa ihmisistä vetää viivan siihen, että ei saa flirttailla tai käydä seksuaalista keskustelua toisten ihmisten kanssa. Rosa myös sanoi, että naisten on ok lähettää nudeja muille miehille, jos mies saa katsoa pornoa, koska naiset ei saa pornosta mitään. Miksi sitten niin moni nainen katsoo pornoa, ja miksi pornosivuilla on yleensä erikseen kategoria pornosta, josta juuri naiset tykkää? Naiset on kuitenkin vaan kaljuja apinoita, ihan niin kuin me miehetkin, ja on tieteellisesti todistettu, että naisenkin aivot syttyvät, kun ne näkee alastomia ihmisiä ruudulla. Mutta tähän väliin mä muistuttaisin taas ihmisiä tilaamaan mun kanavan, jos siltä tuntuu, koska ilmeisesti kukaan ei osaa tehdä sitä, ellei mä erikseen muistota. Mä venaan kyllä. Niin, siellä on vaan se nappi. Sä vaan klikkaat sitä nappia. Näistä hänenkin jutuistaan kävi hyvin selväksi se, että hän
ei vaan itse ole saanut sellaisia naisia, joita hän olisi halunnut. Elikkä nämä naiset, joita hän on saanut, eivät ole vaan sytyttäneet häntä tarpeeksi, joten hän on sitten joutunut turvautumaan siihen pornon katseluun. Rosa, oot sä nähnyt Alisaa? Se on totta, että monet ihmiset jää jumiin semmoiseen loopiin, missä ollaan jonkun kanssa vuosi tai pari, ja sitten mietitään, että ei hitto, kyllä mä varmaan voisin saada jonkun paremman, tai ihan vaan haetaan jotain uutta ja mielenkiintoisempaa. Mutta se on mun mielestä aika tyhmää olettaa, että mä puolustan pikseleitä ruudulla just sen takia, että Alisa ei mukaan olisi tarpeeksi. Ei parisuhteet on mulle semmoista egon pönkittämistä ja grindausta siitä, että kuinka hyvännäköisen naisen mä pystyn saamaan. Koska jos sä jatkat semmoista käytöstä liian pitkään, sä loppujen lopuksi joudut elämään yksin. Veikkaan, että suurin osa pornonkin katsojista hakee parisuhteesta enemmänkin läheisyyttä ja tukea kuin just sitä seksikkäintä muijaa. Sillä suurin osa ihmisistä hakee mieluummin luotettavaa, hauskaa ja tukea tarjoavaa ihmistä kuin todella hyvän näköistä partneria. Mä katsoin vielä äsken vähän tämmöistä parisuhde Q&A-juttua. Niin se Jusu sanoi siinä niin kuin hänen tyttöystävästään, että hänellä varmaan olisi OnlyFans, jos hän, tai jos me ei oltaisi yhdessä. Niin tuohan kuvastaa hirveätä epävarmuutta. Nimittäin, mitä ihmettä siis, hänen mielestä porno on ok, mutta sitten ei ole ok, että hänen tyttöystävänsä laittaa nettiin alaston kuvia. Niin toivottavasti mä nyt en ole oikeassa, mutta mä ymmärsin, että hän on sitä mieltä, että hän saa itse katsella muita alastomia naisia netissä, mutta sitten hänen tyttöystävänsä ei saa olla alastomana netissä jostain syystä. Miksi Rosa aina selittää, että juuri mä olen päättänyt, mitä Alisa saa tehdä? Yleensä parisuhteessa sovitaan asioista yhdessä, ja me päädyttiin lopputulokseen siitä, että me voidaan kummatkin katsoa pornoa, jos huvittaa, mutta kumpikaan ei myy alastonkuvia netissä, ellei joku tarjoa tarpeeksi suurta summaa, koska kyllä me voitaisiin splitata joku pari miljoonaa, jos joku kuubalainen miljonääri haluaa nähdä mun persereijän. Mutta lyhyesti, mä olen epävarma betamies, jolla ei ole loogista ajattelukykyä, ja joka yrittää keksiä jotain höpöteltävää, että päästäisiin tuohon 8 minuuttiin asti, jotta saataisiin tähän videolle ne keskellä olevat mainokset, koska se raja on nykyään 8 minuuttia, eikä 10 minuuttia. Et joo, varmaan striimataan joskus illalla, et kannattaa seuraa mua snap@jusuhelari tai ig@jusunmeemit, niin mä varmaan siellä ilmoitan, että kun me striimataan, koska todennäköisesti sä et saa YouTubesta ilmoituksia, kun mä aloitan sen liven. Ja kiitos vielä kaikille, jotka on tilannut mun kanavan, koska me oikeasti aletaan olemaan tosi lähellä 90 000, ja se on aika lähellä 100 000, joten sit mä saan semmosen siisti tiettekö sitä play-buttonin. Meillä on kanssa tällä hetkellä linnunpoikasia. Tässä on toinen niistä, tän nimi on Naksu. Siinä se vaan vibaa. Ja tähän loppuun vielä kiitos kaikille, jotka on sponsoroinut mun kanavan tai ostanut superchatin livestriimeissä. Sillä sponsorilla saa kaikkea siistiä. Se on vaan joku 2 euroa. Sen voi perua heti, jos sä et halua ostaa sitä pidemmäksi aikaa kuin kuukaudeksi. Sit suhun ei vaan vaikuta se hidastettu chatti ja sä saat meidän Discord-servulla aika siisti ränki ja kaikkia emoteja ja semmoista. 8 minuuttia saavutettu. Jusu lähtee. Hei hei!